Oikein paljon tervetuloa jälleen kerran uuden videon pariin. Tänään olisi sitten näiden tuppien asennus, mikä viime viikon maanantaina tosiaan nostettiin. Itse asiassa taisi olla muuten keskiviikko, ei maanantai. Mutta nyt olisi tosiaan sitten näiden asennus. Siinä on tosiaan Vanda Motorilta tullut paketti. Paketin sisältä löytyy tuo pois. Ja sitten täältä löytyy itse tuote, eli näin. Tämmöset löytyy täältä. Sitten lisäksi näköjään Vandamotorin tarroja. Mä en noita kyllä varmasti tuu ainakaan minkään liimaamaan. Katsotaan saisiko tän paketin unboxattua yhdellä kädellä. Elikkä onko tässäkin jo tarra? Ei, tässä on jotain muita tuppimalleja varmaan mitä täältä löytyy. Eikö onko täälläkin tarra? Kyllä siinä on Pro Gripin tarra. Ja nämä on siis tosiaan samanlaiset kuin mun vanhat, mutta eri väriset, mutta niin kuin sama malli muuten. Ja nämä kyllä vaikuttaa erittäin hyviltä toisin kuin noi vanhat, jotka on ihan tosi kuluneet. Vanhat tupet kyllä näyttää tosi rumilta. Täällä näys on molemmille puolille mun mielestä kaaduttu, niin täällä on tämmöset reijätkin. Ja eli tää on siis tosiaan 788. Pro Gripin tääkin tää vanha. Tää on kans tosiaan sitten tää 788, elikkä samanlainen, mutta nää on ihan tällä puolella ei näköinen oo kaaduttu, mutta nää on kyllä tosi huonossa kunnossa. Ensimmäisenä meidän pitäisi saada tästä tää vanha pois. Ensimmäisenä koitetaan tällä paineilmapistoolilla saada, eli tänne alle. Tänne ei kyllä, alle ei kyllä saa taidosta ilmaa. Nyt meillä on tässä nämä vanhat, niin aletaan sitten asentelemaan uusia. Tosiaan, tätä asennusta varten meiltä löytyy pullo Firea. Ja ensin koitaan, että jos tällä saisi liukunemaan ne tuohon tankoon. Mulla oli eka ihan vähän liian vähän sitä saippua, mä laitoin enemmän, niin nyt se meni paremmin. Mutta tosiaan, ne on nyt siinä kiinni, näyttää aivan hienolta. Tosiaan, tää mukikin nyt sattui saapumaan vielä samalle videolle, niin nyt on sitten sen avaamisen aika. Eli tosiaan se tuli tämmöisessä suht pienessä boksissa. Täältä on ensin jotain pahjuuksia. Ja sitten näkyy monta kerrosta kuplamuovia. Mä ehkä nyt laitan kameran pois, että mä saan tän ehjänä pois. Se on tosiaan tässä näin. Se näyttää ihan hienolta.
Mutta tosiaan tämmönen vielä tällä kertaa. Muistan tämän videosta ja laittaa kanavatilauksen, jos et ole sitä vielä tehnyt. Se on tällä kertaa. Moi moi!